Se oli aina ihan kaos, kun me lähdettiin sinne reissuun. Tää on täysin totta. Se oli ihan hirveä kaos. Siinä vaiheessa, kun ollaan 3 päivää pakattu sitä autoa ja iskä ja äiti istuu siinä auton etupenkillä. Iskä on silleen, että voitaisko nyt saatana jo lähteä? Äiti on silleen, että mä katsoin vielä servietit, jotka mätsää meidän vaunun niihin verhoihin. Et nyt jos lähdet, niin sitten jäät tänne, minä lähden yksin. No ei herralla kyllä ollut silloin päivällä kiire, kun formulakisat tuli. Sitten minä ja mun pikkusisko oltiin siellä takapenkillä. Vaan oli silleen niinku, että koska ollaan perillä. Ihan jumalauta on lähettykään vielä. Ja sitten Laura, mulla on pissahätä. Sähän just kävit vessassa. No niin, mutta mä kävin pissattamassa kuin hevoset. Saatana leikkihevosta tarvit pissata. Et kiroile lasten kuuliin. Iskä sano saatana. Niin, mutta kaikkea ei tarvitse toistaa mitä iskä sanoo. Saatana, saatana, saatana. Nyt lähdetään menemään vaan. Mulla on nälkä. No mennään hampurilaisen kautta, mutta nyt lähdetään. Jee, Mäkki, Hese. Mäkki, Hese. Mäkki, Hese. Nyt lähdetään! Ihan sama! Mennään ensin Mäkkiin ja sitten Hese. Joo, ja sen jälkeen voitais Ikeasta hakea servietit, jotka mätsäisivät. Lähtekää itse, minä lähden kaljaan. Mä kävin kerran itse Aerobikissa. Ja siis mua ärsytti se, että ne tuntien vetäjät, ne oli aina niin tekopositiivisia. Mitä ikinä tapahtui, niin aina oli, että hyvältä näyttää! Tosi hyvin menee! Joo! Se oli ollut ihan mitä tahansa, kaikki menee aivan päin helvetiin. Ja hyvältä näyttää! Se on se tyyppi, että no siitä ampuisi toiseen jalkaan, jos varmaan silleen, että hyvä! Ja sitten toinen jalka! Mä oon syntynyt sellainen tekopyhä hymy naamalla silleen. Hyvä äiti! Pannistaa! 2, 3, 4, 5, 6. Uskomatonta. Mutta mun mielestä niin vois lopettaa tällaiset turhan tällaiset. Hyvältä näyttää, niin sanoo asiat ihan silleen niin kuin ne on. Niin kuin silleen, että no niin, ja sitten lähtee läskit! Ootte paskoja, katsotaan totakin persettää ja kaikki yhteen ääneen. Läskin, ruuma ja vatsat eteen. No niin, joo auto, mutta sinä läski ei ole mitään siellä. Hei, hyvältä näyttää. Mua suorastaan pelottaa ajatella, mihin se kaikki tekopositiivinen energia purkautuisi, jos niille ei joisi siitä aerobik-tunteja. Koska ne silleen, että ne menis kauppaankin silleen, että no niin, nyt shoppaillaan! Yes! Eikä istuta siellä ollenkaan. Mä oon kassa. Ei mitään selityksiä, ylös sieltä ja sitten lähtee mukki ja ala hyltä muunan. Mukki. Ai kuka oli vahtimelodiosastolle siellä jo. Ai. Tai sitten sängyssä silleen, että no niin, nyt harrastetaan seksiä! Rinnaista kiinni. Matkaa niin perkuleesti ja kerran voit purraa. Ja vaihtuu latinoon. Hinki. Matkaa sekä räplää. Matkaa, niipis tyhjä sisään.